No niin, hyvää päivää mun katsojat ja katselijattaret. Tällä kertaa mä ajattelin puhua tämmöisestä kirjasta. Mastering the Core Teachings of the Buddha. Ja tää on tämmösen tyyppi kuin Daniel M. Ingram. Tuossa lukee tommonen juttu kuin The Arahat. Ja mä kerron tässä videossa sen, että mitä toi The Arahat meinaa, jos te ette tiiä. Tää kirja siis käsittelee taas meditaatiota ja tämä käsittelee niinku meditaation niitä niinku tietoisuuden tiloja, mitä on saavutettavissa. Tämä kirja ei ole siis niinku mikään kirja siitä, että miten niinku buddhalaisuus vaikuttaa tiibettiläiseen yhteiskuntaan tai thaimaalaiseen yhteiskuntaan vuonna 2021 ja alistaako tämä nyt naisten arvoa niissä yhteiskunnissa tai mitään tämmöistä. Tässä ei ole niinku kysymys käytännössä. Tässä ei ole kysymys tämmöisistä yhteiskunnallisista tekijöistä, vaan tässä on kysymys pelkästään näistä meditaatioon liittyvistä niin kuin sisäisistä kokemuksen tiloista ja miten näitä saavutetaan. Eli tämä tyyppi yrittää antaa semmoisen tietynlaisen niin kuin kartan siihen, että onko tässä tietoisuudessa niin kuin liikkumisessa niin kuin mitään semmoisia syvyyskerroksia, että onko mahdollisuutta niin kuin keksiä joku metodi, jonka avulla näitä niin kuin syvällisempiä meditaation tiloja voidaan saavuttaa. Ja tätä yrittää niin kuin käytännössä niin kuin opettaa. Sitten tämä kirja käsittelee myös sitä, että miten meditaatio niin kuin käytännössä vaikuttaa siihen, että kuka sä ihmisenä olet. Kun te ymmärrätte sen, että se, kuka sä niin kuin egona olet, niin on vähän eri juttu kuin se, kuka sä niin kuin olet perimmiltäsi. Niin sitten tämä just selittää sitä, että välttämättä tämä harjoitus ei niinku korjaa kaikkia sun niinku neurooseja ja tee susta niinku semmoista ihanaa ihmistä, josta kaikki tykkää. Ja näin. Että ei välttämättä niinku tee sitä. Ja se on sellainen juttu, että tämä voi pahentaa sitä, että minkälainen sä oot ihmisenä, mutta sitten toisaalta tämä saattaa tehdä sen, että koska tämä muuttaa sun niinku maailmankuvaa ihan hirveästi, niin sitten se tekee sen, että susta tulee tietyllä tapaa ainakin vähemmän fanaattinen. Että sen mä uskon, että meditaatio vähentää jossain mielessä niin tietynlaisen fanaattisuuden niin kuin syntyä. Mutta kun pääasia tässä kirjassa kuitenkin on nämä niin kuin tietoisuuden tilat, niin mä haluan sanoa sen, että näiden tietoisuuden tilojen saavuttaminen on, nämä vaatii tosi paljon työtä. Että jos ajatellaan, että tämä puhuu tässä näistä retriiteistä, millä se on ollut, niin nämä on vähän semmosia jo nämä tilat, että nämä vaatii niitä retriittejä. Mutta mä oon itse henkilökohtaisesti pystynyt saavuttamaan näitä tälleen, että mulla on semmoinen niinku päivittäinen harjoitus, että mä ainakin tunnin meditoin päivässä, mutta yleensä se on sillä, että mä teen 2 tai 3 tuntia. Ja sitten mulla on sellaisia päiviä, joilla mä teen tavallaan niin kuin enemmän, että 5, 6, 7 tuntia. Niin sitten mä sanoisin, että jos te pystytte rakentamaan semmoisen harjoituksen, jossa te teette ainakin tunnin päivässä, ja te ylläpidätte sitä, sanotaan, että 2-3 vuotta, niin sitten siinä vaiheessa, kun te teette jonkun semmoisen päivän tai jonkun retriitin, niin te pystytte saavuttamaan näitä tietoisuuden tiloja paljon helpommin. Ja sitten kun teillä on paljon enemmän jo kokemusta siitä niin kuin ajallisesti, siinä meditaatiossa olemisesta, niin kuin fyysisellä tasolla, henkisellä tasolla, niin kuin teidän mielen tasolla, kaikilla tasoilla, kun mä sanoisin silleen, että se vaatii vuoden jo pelkästään, että pääsette edes siihen fyysiseen, niin kuin, että mitä meditaatio on silleen fyysisesti, niin sekin jo vaatii ainakin vuoden. Niin kuin silleen. Koska jos te ajattelette, että kuinka niin kuin paljon te olette elämässä viettänyt käytännössä istuen tekemättä mitään, niin että te oikeasti luultavasti ole hirveästi teidän elämässä aikaa viettänyt silleen, niin se vaatii jo jonkun verran aikaa, ennen kuin te opitte siihen, että miten te pystytte olemaan siinä tilassa ilman niin kuin resistanssia. No, sitten voi ajatella, että jos teillä on tommonen harjoitus, niin sitten kun te teette jotain tommosia retriittejä, niin teillä on helppo pitää saavuttaa tämmöisiä tietoisuuden tiloja. Mutta se, mikä mä huomasin tästä kirjasta, niin oli just se, että tästä huomaan sen, että tällä tyypillä on tosi paljon kokemusta tästä asiasta,
Ja tämä on tosi hyvä opettaja siinä mielessä, että osaa selittää sun kokemuksen sulle silleen, että sit kun sä koet sen, niin sä tiedät sen, että mistä se puhui. Ja se on hyvä juttu tässä, koska mä koen semmosia uusia kokemuksia, kun esimerkiksi jos ajatellaan silleen, että meditaatiossa on se vaihe, jossa sä oot niin kuin, että sun mielessä ei tavallaan kierrä mitään ja sä oot aika läsnä, mutta siinä ei ole vielä tavallaan sitä samadhia. Mutta sitten meditaatiossa on semmoinen vaihe, jossa sulla on se samadhi. Te voit, jos te ette tiedä, mistä mä puhun, niin te voit tutkia tätä asiaa enemmän. Mutta silti sulla on se kokemuspiste, josta sä koet sen niin kuin tavallaan asian. Että jos ajatellaan silleen, että on se, mistä sä koet ja se, mitä sä koet, niin sulla on silti se piste, mistä sä koet, vaikka sä niin kuin sillä näkemyksen tasolla. Ja kun buddhalaisuuden just 8-osaisessa tiessä puhutaan siitä näkemyksestä, niin tämä viittaa vähän niin kuin siihen, että kun jos ajatellaan sitä, että mikä se väärä näkemys on, niin se väärä näkemys on väärä niin kuin niin monelta tasolta. Että voi sanoa, että toikin leveli, josta mä puhun, että on samadhia, mutta sitten se on sillä tasolla, että sä, niin kuin, sulla vieläkin on se piste, josta sä koet sen asian, niin sitten Se on silti tavallaan väärä näkökanta niin kuin siihen, miten asiat on, koska sitten tämä puhuu semmoisesta syvällisemmästä vielä tasosta, jossa sitten ei ole sitä niin kuin kokemisen pistettä. Ja tätä voi just ajatella silleen, että okei, miettikää teidän niin kuin sitä mundaneia niin kuin mieltä. Että teidän mieli toimii silleen, että okei, te ajattelette sitä, että missä te voisitte olla vaikka tänään tai huomenna tai silleen, mitä teidän pitää tehdä tänään ja muuta tämmöistä. No, miten te pystytte ajattelemaan tämmöistä ylipäätänsä? Niin te pystytte ajattelemaan tämmöistä sen takia, koska te olette jossakin paikassa. Et jos te ajattelette sitä, että teillä on vaikka työpaikka jossain, tai ihan vittu sama, tai teidän pitää mennä jonnekin, tai teidän pitää saavuttaa jotakin, niin mistä tämä johtuu, että te ajattelette tälleen, niin se johtuu siitä, että te olette jossakin, ja sitten te kuvittelette, että te ette ole jossakin muualla. Niin kuin silleen. Että jos te haluatte mennä minnekään, et kelatkaa vaikka turismia, jos te olisitte valaistunut, niin ei teidän tarvitsisi olla turisteja, niin kuin silleen. Te olette jo siellä, mihin te olette menossa, ei teidän tarvitse mennä sinne, niin kuin vittu. Tämä taas sitten tämä kokemisen tila, niin tämä on se mistä mä sanoisin, että toi on se varmaan se syvällisin leveli, mistä tämä puhuu. Ja en mä tota juttua monesti niinku saavuttanut. Ja sitten voitte ajatella tätä silleen, että miten te tavallisesti koette niinku teidän elämänne. Niin te koette teidän elämän silleen, että te olette jossain pisteessä kokemassa jotain. Mutta miettikää, jos sitä pistettä, mistä te koette ne asiat ei olisi, niin kuinka paljon olisi matkaa esimerkiksi teidän töihin tai Thaimaaseen. Niin kuin, miten te pääsisitte sinne? Te ymmärrätte, että me puhutaan tässä ihan erilaisesta tavalla olemassaolon tasosta, josta te ette voi tavallaan päästä sinne, mihin te haluaisitte edes mennä. Niin kuin silleen. Tässä on kysymys ihan niin kuin toisesta tavallaan niin kuin todellisuudesta. Joka tapauksessa, niin sitten tämä puhuu niin kuin noista ja siitä, että miten noita saavutetaan. No noiden saavuttaminen on niin kuin tosi työlästä. Ja kun jos ajatellaan sitä, että näiden saavuttaminen vaatii niin paljon työtä ja just jotain tämmöisiä retriittejä, että mä sanoisin, että se on luultavasti ainoa tapa, mutta mä sanoisin, että tämä kirja on just semmoinen, että jos teillä ei ole tässä paljon kokemusta esimerkiksi yli vuotta, tai mä sanoisin, että enemmänkin, jos teillä on niin paljon kokemusta tästä meditaatiosta, niin ei tästä kirjasta ole niin paljon hyötyä teille. Koska, niin kuin mä sanoin, niin se vaatii jo fyysisellä tasolta meditaation niin kuin hanskaaminen, niin se vaatii ainakin sen vuoden sitten. Mutta sitten jos teillä on enemmän kokemusta, niin tämä kirja on kyllä tosi hyvä. Ja sitten kun tässä maailmassa on sellaisia, niin kuin siinä kirjan lopussa, niin tämä repi vähän niin kuin kappaleeksi just tällaisia spirituaalisia opettajia, jotka tavallaan sanoo sitä, että sulla ei ole niin kuin mitään niin kuin, että ei ole mitään syytä niin kuin harjoitella, koska sä olet jo valaistunut. Ja esimerkiksi just toi Jed McKenna, just mikä on kirjoittanut sen kirjansa Spiritual Enlightenment ja tälleen,
Niin, ja tai sitten mun mielestä se tyyppi oli ihan hoaks. Se tyyppi oli ihan hoaks. Mutta tota, sit toi, sit, no näitä on tämän tyyppejä. Alan Watson vähän samanlainen. Mutta joka tapauksessa nämä tyypit, jotka sanoo teille, että koska sä oot jo valaistu, niin sun ei tarvitse tehdä mitään. Niin kun kysymys näissä, niin kuin, näissä kokemuksissa niin kuin tietoisuudessa, niin se mitä tää kanssa sanoo, mikä on mulle kanssa ihan sama kokemus, niin on se, että kun sä niin näet vaivaa näiden saavuttamiseksi, niin jossain vaiheessa nämä kuitenkin niin kuin, tavallaan sä niin kuin, laskeudut tavallaan takaisin siihen alemman tietoisuuden tavallaan tilaan. Ja emme niinku tiedä, kun sitä sanoo just sitä, että okei, että onko sit mahdollista niinku, onko sit niinku tavallaan mahdollista saavuttaa niinku tämmösiä lopullisia tämmösiä tiloja, että ne ei niinku ikinä enää niinku hävii. Että kun täysin sä niinku tavallaan just niinku spekuloi sitä, kun tuossa on toi arahat, tai toi arahat meinaa niinku sitä tässä kirjan niinku titlessä, että kun buddhalaisuudessa on niinku jaettu tavallaan neljään semmoiseen leveliin se attainment, että mikä on sen harjoittajan tai sen munkin, niinku se, että mitä se on saavuttanut niinku sen harjoituksen kautta, kun siinä on kysymys niistä niinku mentaalisista defilementeista, esimerkiksi, niinku, esimerkiksi pahan tahtoisuus ja tämmöiset asiat. Niin kun nämä on just semmosia, että jos tätä asiaa katsoo silleen enemmän psykoanalyyttisesti, niin mistä pahantahtoisuus johtuu niin kuin psykoanalyyttisesti ja silleen. Mut sit jos ajatellaan, että okei, että buddhalaisuudessa sit ajatellaan, koska buddhalaisuus on syntynyt silloin, kun psykoanalyysiä ei ollut edes olemassa, niin se on, tota, se on siinä taas sit ajatella silleen, että okei, nämä on niinku niitä meidän tavallisia ihmismielen niinku ongelmia. Mutta jos ajatellaan, että mistä se johtuu, niin se on pakko johtua tavallaan jostain tunnetilasta, joka silleen kanavoituu jotenkin tavallaan väärin. Niin sitten voisi ajatella silleen, että onko se ongelma sitten siinä niinku tavallaan ajattelutavassa vai sitten siinä niinku tavallaan tunnetilassa, että mistä se johtuu. Ja näin. Ja sitten toi arahat, niin se on niinku se neljäs taso. Jos ajattelee, se ensimmäinen taso on just niinku virtaan astuja. Ja sitten se once returner, ja sitten on no returner, ja sitten on arahat. Ja nämä meinaa sitä, että buddhalaiset uskoo näin, että niinku, once returner, tai niinku virtaan astuja joutuu vielä syntymään uudestaan. Mutta sitten toi once returner joutuu, se taisi olla mun mielestä silleen, että se joutuu syntymään enää niinku kerran uudestaan ihmiseksi tai jotain tämmöistä. Ja no returner syntyy niinku automaattisesti sinne, ne tota attainmentit saavutettua, niin se syntyy jollekin korkeammalle olemassaololle tasolle, joten arahat niin ei tavallaan synny niinku tämmöisen niin kuin rajallisen, te ymmärrätte, että kun meillä on jotain muotoja, niin se ei synny enää mihinkään muotoon koskaan. Et se liittyy sitten niinku, se on vähän hankalaa, koska nämä asiat voi lukea tuosta Paalin kaanonista, mutta se on vähän hankalaa, koska ne liittyy niiden niin kuin jälleen syntymisuskomuksiin, mutta sitten ne toisaalta liittyy myös niihin ihan niin kuin tässä hetkessä nähtäviin niin kuin niiden meidän ihmismielen niin kuin ongelmia, just esimerkiksi nuo asiat, mistä mä äsken puhuin, niin mun on henkilökohtaisesti vähän niin kuin vaikea sanoa näistä mitään, koska mä ajattelen silleen, että okei, että tarkoittaako se sit sitä, että jos niin kuin ihmiselle ei esimerkiksi ole jotain, niin kuin yksi asia, yksi kriteeri, mikä oli niissä jutuissa, niin oli just se niin kuin epäilys. Niin kuin epäilys liittyen niin kuin esimerkiksi, no siis te ymmärrätte, epäilys liittyen siihen, mitä sä oot kokenut. Ymmärrätte. Niin, siis niin kuin liittyen niihin attainmentteihin ja muihin, niin sitä voi sitten kysyä silleen, että okei, että jos sulla ei ole sitä niin kuin pahantahtoisuutta, jos sulla ei ole sitä vaikka 10 vuoteen, mutta sitten yhtäkkiä sitä ilmestyykin jostain,
Niin, tarkoittaako tämä sitten sitä, että sit niinku, sä et ole sit virtaanastuja tai jotain. Niin mä en oikein ymmärrä se, että periaatteessa tarkoittaa se vasta sitä, että vasta sitten kun sä oot niinku kuollut, niin sit sut voidaan jotenkin silleen määritellä, että mikä sä olet niinku sillä asteikolla. Niin mä en itse oikeastaan halua ottaa tähän siinä mielessä mitään niinku kantaa. Noihin juttuihin. Mutta noist varmaan veivattu kyllä noissa järjestelmissä paljon. Just sitä, että miten tässä voi niinku sanoa sitä, että kuka nyt on saavuttanut ja mitä. Mutta joka tapauksessa tämä kirja käsittelee noita juttuja jonkun verran. Mutta sinänsähän noin on semmoisia sosiaalisempi tai niinku sosiaalisia rakennelmia jo enemmän. Te ymmärrätte sen, että tässäkin harjoituksessa on niinku kaksi puolta, että tässä on se ympäristö, missä sitä tehdään, ja sitten tässä on se niinku sisäinen puoli siinä hommassa. Ja se jännä juttu, mikä on just se, että se ympäristö, missä sitä juttua tehdään, niin se ei oikeastaan vaikuta siihen niinku harjoitukseen. Se on jännä, että tämä on oikeasti samanlaista edelleen kuin mitä tämä oli 3000 vuotta sitten. Ja te voitte miettiä sitä, että miten monet asiat tässä maailmassa on samanlaisia edelleen kuin 3000 vuotta sitten. Niin tämä on kyllä mielenkiintoista. Ei ihminen siis tällä tasolla niin on muuttunut. Että kyllä me ollaan aika samanlaisia edelleen. Joo, tämä on tämmöinen teos, eli niin kuin tiivistettynä voisi sanoa silleen, että tätä teosta ei kannata välttämättä kuunnella ihan heti, jos tästä asiasta, tästä meditaatiosta ei tiedä mitään, mutta sitten toisaalta tämä tyyppi on sellainen, että tämä painottaa sitä, että älkää nyt ainakaan kuunnella ehkä semmoisia tyyppejä, jotka sanoo, että ei kannata harjoitella ollenkaan, kun ei niistä teille mitään hyötyä sille. Et jos ajatellaan, niin tämä olisi vähän sama, kun sanoisit jollekin ihmiselle, joka nyt haluaisi olla vaikka hyvä jossakin soittimen soittamisesta tai jossain muussa, niin sanoisit sille silleen, että ei sun kannata harjoitella, kun sä oot niin kuin jo tavallaan, että sä niin kuin osaat sen jo, niin ei sun kannata tehdä mitään sille. Niin se ei oikein välttämättä ole niin kuin hyvä. Se ei välttämättä ole oikein hyvä silleen niin kuin vinkki. Ja se, minkä mä tästä tyypistä pystyn sanomaan, niin on just se, että tällä tyypillä on tosi hyvä mentaliteetti. Ja tää on niinku ihmisenä kuulostaa sellaisella, jolla on just se niinku mentaliteetti, joka sopii semmoisille ihmisille, jotka haluaa kehittyä jossakin taidossa. Että jos teillä on joku taito, jossa te haluatte kehittyä tämän meditaation lisäksi, niin teidän kannattaa kuunnella tämä kirja sen takia, koska tämä tyyppi osaa antaa teille semmoisia hyviä niin kuin tavallaan ajattelutapoja. Koska jos ajatellaan, niin onko kysymys joku harjoituksen tekemisessä niin loppujen lopuksi niin kuin motivaatiosta, niin kuin rutiinista vai mistä? Ja sitten, että onko siinä kehittymisessä kysymys niin kuin siitä tekniikasta vai sitten niin kuin siitä niin kuin kaikista teoriasta, mitä sä oot kuullut, onko siinä kysymys siitä sun opettajasta vai mistä, niin tää ainakin auttaa teitä kysyä niitä oikeat kysymyksiä siitä, että mistä kaikki ne niin kuin ongelmat, mitä teillä on, ja ne niin kuin onnistumiset, niin mistä se on saattanut johtua. Ja silleen. Mutta se, että miten mä löysin, mä en nyt oikein viitsi selittää tästä kirjasta. Tämä kirja on oikeasti paras kirja meditaatiosta, mitä mä oon lukenut tai kuunnellut. Eli mä kuuntelin tätä tosiaan äänikirjan samaa, kun mä maalailin tuossa semmoista maisemaharjoitusjuttua. Ja tämä kirja kestää äänikirjanakin yli 15 tuntia. Eli mä sanoisin, että teillä tulee luultavasti, että kannattaa luultavasti kuunnella joskus, kun te esimerkiksi kävelette tai pyöräilette tai sit niin kuin teette jotain muuta, reenaatte tai jotain tämmöistä. Mä yleensä kuuntelen äänikirjoja, kun mä reenaan ja sit kun mä piirrän ja sit jos mä maalaan jotain semmoista vähän esittävämpää juttua, niin joskus silloin ja näin.
Niin mä löysin tämän kirjan tosiaan silleen, että on semmoinen YouTube, että täällä YouTubessa löytyy semmoinen tyyppi kuin Actualized. Niin mä löysin tämän kirjan sen semmoisen kirjalistan kautta. Ja tämä kirja löytyy tosiaan YouTubesta niin kuin äänikirjana, mutta se on vähän hankala, niin kuin, se on vähän hankala, se on splitattu kahteen osuuteen, kun se on niin pitkä, ja sitten vaan toinen niistä versioista on niin kuin hyvä. Et sen tietää siitä sen hyvän version. Mä nyt kerron teille, että jos te haluatte kuunnella tämän, niin tämä löytää silleen, että laitatte sen nimen siihen hakuun, ja sitten se hyvä versio on se, missä on semmoinen tavallaan semmoinen aika geneerisen näköinen se thumbnail, että ei sen kirjan niin kuin se kansi, vaan silleen, että siinä vaan lukee sen kirjan nimi. Ja sitten siinä on silleen, mä sanon nyt tämän teille, että voitte valmistautua, jos te haluatte tämän kuunnella, että siinä on alussa, siinä sanotaan, että jonkun tunnin verran siinä aika alussa, niin se ääni silleen, niin kuin siinä on joku semmoinen häiriöjuttu, ihan niin kuin olisi joku plugi olisi vähän niin kuin huonosti niin kuin ineessä. Mut sit se sen jälkeen niinku se loput niinku 13 tai jotain tuntia, niin se kuuluu niinku ihan hyvin. Et siinä on pieni sellainen vibaa, mutta tämän kirjan saa tosiaan niinku ostettua niinku fyysisenä, mitä mä katson Adlibriksestä, niin maksaa aika paljon, melkein 40. Niin mä sanoisin, että tää on kyllä niin hankala teos, että en mä kyllä tätä fyysisenä kirjana varmaan lukis kyllä. Että tämä sopii paremmin niin kuin tähän äänikirjan muotoon. Ja sinänsä on sanottua, että Buddhan niin kuin näistä opetuksista ei pitäisi niin kuin rahaa pyytää, niin kuin vaikka se nyt rihässäisit ne tällä tyylillä. Että niiden pitäisi olla niin kuin saatavilla. Ja se on aika hyvä juttu, että tätä kaikkea niin kuin juttua niin on oikeasti niinku saatavilla aika hyvin, ja mä ite niinku ajattelen, että jos mä selitän näistä yhteiskunnallisista muista ajatuksista, mitä mulla on liittyen tähän buddhalaisuuteen, niin mä ite ajattelen sille, että on niinku meidän ihmiskunnan tulevaisuuden ja tavallaan meidän ihmiskunnan sivistyksen kannalta hirveän tärkeä asia, että meidän maailmassa on olemassa ihmisiä, jotka pystyy menemään näihin tietoisuuden tiloihin. Jos nämä ihmiset tästä maailmasta katoo, niin siis se on just se, että sit meillä ei ole oikeasti mitään, mihin me voidaan mitään verrata. Että jos sanotaan silleen, että meillä on ne ihmiset, jotka, jos puhutaan näistä buddhalaisista munkeista, meillä on ne ihmiset, jotka tavallaan tietää ne ihmiskokemuksen tasot, joista lähes kukaan muu ei tiedä. Jos niitä ei olisi, niin niitä tilojakaan ei olisi olemassa. Tämä saattaa kuulostaa vähän niin kuin radikaalit sanoa, mutta jos niitä ihmisiä ei olisi, niin silloin kukaan niistä ignoranteista ihmisistäkään ei tavallaan olisi väärässä. Kun ei olisi ketään, joka voisi sanoa, että nuo ihmiset on tavallaan niinku ignorantteja, että nuo ei tajua mitään. Että ne on ihan pihalla. Niin kuin silleen. Ja meillä on jotain, että me voidaan todistaa se teille. Mut sit jos näitä ihmisiä ei ole, niin sit niin kuin tälleen. Että mä ajattelen, että Et vaikka buddhalaisuudessa on niinku paljon sellaista, joka on niinku, että me ollaan niinku kehitytty paljon, niinku, jos mä puhun tästä psykoanalyysistä ja muusta, niin mä ajattelen, että tämä on niinku järjestelmänä semmonen, joka on tietyllä tapaa vähän samanlainen kuin jotkut Egyptin niinku pyramiidit ja muut tämmöiset jutut, että ne niinku tavallaan pitää säilyttää. Ja ne pitää säilyttää sen takia, koska jos ne hävii ne jutut, mitä ne on tajunnut, niin sit meillä ei oikeasti kyllä niin kuin ole ihan hirveästi silleen toivoa mun omasta näkökulmastani. Ja kyllähän se on vittu nähty, niin kuin kans vittu nähty sitten, että kuinka paljon sit niin kuin, kuinka paljon insightia esimerkiksi niin kuin jossakin tämmöisessä suomalaisessa koulujärjestelmässä sulle annetaan,
niin kyllähän se niin kuin tavallaan siinä mielessä, eihän meillä siinä vaiheessa niin kuin olisi jäljellä mitään muuta kuin, niin kuin tavallaan tieteellinen materialismi ja tämmöiset jutut, ja sitten jotkut tämmöiset uskonnollisuudet, jotka ei sinänsä perustu mihinkään niin kuin kokemukseen, vaan perustuu johonkin semmoisiin niin kuin keksittyihin juttuihin ja uskomuksiin. Niin mun mielestä se ei ole niin kuin tavallaan hyvä suunta. Se on niinku hyvä suunta, mihin meidän tulisi ehkä mennä. Ja varmaan jotkut Richard Dawkinsit ja muut tämmöiset jutut tyypit olisi ihan niinku tyytyväisiä tästä, mutta mun niinku omasta näkökulmasta, kun mä näistä asioista jonkun verran tiedän, koska mä oon omistanut näille tosi paljon aikaa jo tässä vaiheessa mun elämästäni, niin ja silleen, ja mä oon tehnyt aika vitullisia uhrauksia mun elämässäni, että mä näitä asioita voin täällä nyt tavallaan puhua, niin Kyllä mä sanoisin silleen, että ihan vitu hukassa niin suuri osa ihmisistä on. Ja jos ei ole yhtään tämmöisiä ihmisiä, jotka näitä asioita tavoittelee, niin sitten ne ei edes taju sitä, että ne on ihan vitu hukas. Niin se on se juttu tässä. Että jos mä sanoisin, että mihin teidän kannattaa tästä suunnata seuraavaksi, niin YouTubesta löytyy tämän kirjan lisäksi, niin YouTubesta löytyy semmoinen tyyppi kuin Kalu Rinpoche. Niin se oli semmoinen se video, ja siis silloin sanotaan, että se on joku viiteen osaan jaettu semmoinen Dharma Talk. Niin kuunnelkaa se niinku liittyen enemmän sit niinku buddhalaisuuteen niinku tältä tasolta, kun mä puhuin just siitä, että mun mielestä tämä järjestelmä ja tämä niinku se, että on ihmisiä, jotka on tuolla tasolla, noissa kokemuksissa pyörii, niin että sen ylläpitäminen on niinku tärkeetä. Että ei jollain akatemialla ja jollain tiedemaailmalla ole niinku mitään vastinetta näille. Että ei niillä ole mitään annettavaa verrattuna niinku noihin juttuihin. Niin kannattaa kuunnella se, koska Se on tosiaan silleen, että Kalu Rinpoche, niin se selittää siinä niinku sillä, mä en tiedä mitä kieltä se puhuu ylipäätänsä, varmaan sitä mitä Tiibetissä puhutaan tai jotain muuta, niin mut sit siinä on semmoinen tulkki, joka kääntää sitä niinku englanniksi. Niin mä sanoisin, että se kannattaa kuunnella, ja sitten haluatte tietää tästä jutusta tavallaan enemmän. Mutta sinänsä mä en tiedä sitten, että miten hyvin nämä asiat sinänsä sijoittuu sitten tommoseen elämäntyyliin, niin kuin tämä tyyppi esim. Puhuu, tämä nyt ei sinänsä ole mikään munkki. Ja silleen, ja mä en tiedä, onko tämä ikinä ollut edes niin kuin munkkina. Mutta joka tapauksessa mä en tiedä, kuin hyvin tämä järjestelmä silleen niin kuin sulautuu tähän meidän nykyiseen elämäntyyliin, ja se mitä mä pystyn sanoa, niin on se, että tietyllä tapaa niin esimerkiksi tämä teknologia, mitä meillä on, ja nämä on jotenkin varmaan sellaisia asioita, jotka on vähän niin kuin tietyllä tapaa parantanut sitä, että näistä asioista voi niin kuin tavallaan tietää ees, ja näitä voi kuulla. Mutta sitten toisaalta mä ajattelen silleen, että nämä on myös semmoisia tietynlaisia esteitä. Ja tässä meidän nykyelämässä on niin kuin hirveästi esteitä sitten niin kuin tälle harjoitukselle sitten. Mutta joo, tässä oli varmaan aika pitkälti se, että mistä tässä kirjassa oli kysymys. Eli tiivistettynä tämä on niin kuin tavallaan meditaatio-opas, joka on aika advanced tasolla tyypeille tarkoitettu. Ei sellainen samanlainen juttu kuin jonkun Mojin videot. Et ei sellainen samanlainen juttu. Ja silleen en tiedä sitten, että mihin tästä varmaan niin kuin seuraavaksi voisi niin kuin minä itse niin kuin tavallaan suunnata. Et en osaa oikein sanoa.
mutta katsotaan mitä seuraavaksi tulee sitten arvosteltua. Joo, kiitos, että katselitte.